Kansanedustaja Jani Mäkelä, ole hyvä Jani. Kiitoksia. Hyvää vappua mikkeliläiset, kuulijat läheltä ja kauempaakin. Vappu on työn ja työväen juhla. Työ on ihmiselle ja yhteiskunnalle välttämätön asia. Työllisyys on jokaiselle seudulle elinehto. Jos työpaikkoja on, kaikki muut järjestyy. Ellei ole, ei mikään muukaan onnistu. Siinä on kuitenkin eroja, kuinka työllisyyttä voi luoda. Lähdetäänkö rankaisemaan vai kannustamaan ihmisiä? Luodaanko pysyvää työllisyyttä vai pelkästään hetkellistä tilastojen kaunistelua? Hallitus on epäonnistunut luodessaan kohutun ja protesteja aiheuttaneen työttömien aktiivimallin. Huolimatta, että laki on jo voimassa, moni asia siinä on epäselvä jopa vastaaville ministereille. Siihen sisältyy mahdollisuus työttömän sanktiointiin ilman omaa syytään ja ei oteta huomioon, että maassa ei työtä ylipäänsä ole tarjolla samalla tavalla kaikkialla kuin kasvukeskuksissa. Näitä epäkohtia perussuomalaiset eivät voi hyväksyä. Tämän lain sekavuutta ja valmistelun epäonnistumista kuvasi jopa se, että Kela joutuu palkkaamaan 100 uutta työntekijää pelkästään setvimään aktiivimallin tuomia ongelmatilanteita. Kukaan muu kuin nämä byrokraatit eivät tässä työllistykään. Kyse on hallituksen yrityksestä kaunistella työllisyystilastoja kohti vaalivuotta. Aktivoitu, kun ei näy tilastossa työttömänä, vaikka hän ei tosiasiassa olisikaan töissä. Kun asia katsotaan laajemmalti, oikeistohallituksen kylmä ratkaisu työttömyyteen on työehtojen huonontaminen ja työttömien kurittaminen. Kun taas vasemmisto-oppositio haluaa paikata ongelmaa paisuttamalla työvoimahallintoa ja jakamalla rahaa, jota kukaan ei ole edes vielä tienannut. Nämä keinot on nähty ja huonoksi havaittu. Uudet ajatukset ovat tarpeen. Työllistämistä voi varmasti helpottaa myös työehtoja polkematta. Yrittämiseen, kuten työnhakuunkin, liittyy paljon tarpeetonta byrokratiaa, jonka voisi purkaa. Riskejä ensimmäisen työntekijän palkkaamisesta voisi liittää väliaikaisesti yhteiskunnalle. Se varmasti maksaa, mutta myös työttömyys maksaa ja huomattavasti enemmän. Perussuomalaisten omassa vaihtoehdossa esittää monia käytännön ratkaisuja työllisyyteen, kuten muuttoavustus ja työtilimalli. Ammatillista koulutusta on uudistettava palvelemaan paremmin todellisen elämän tarpeita työssä oppimisen suuntaan. Tarjoamme toimivia ratkaisuja työllistämisen ja pienyrittämisen edellytysten parantamiseen. Sieltä se kasvu kuitenkin lähtee. Hyvät kuulijat, ei ole työllisyyspolitiikka ainut asia, joka on vialla hallituksen tekemisessä. Keskustalainen ympäristöministeri Kimmo Tiilikainen on ottanut todella huolestuttavan kannan näin kehän ulkopuolella asuvan tavallisen suomalaisen näkökulmasta. Ministerin mukaan EU on entistäänkin kiristettävä ilmastotoimiaan, ja hän kertoo ylpeänä ehdottavansa eurooppalaisille kollegoilleen päästökaupan laajentamista kiinteistökohtaiseen lämmitykseen. Olen tästä keinosta täysin eri mieltä. Taas työnnetään maailmaa syleilevän ilmastopolitiikan hintalappu tavallisen suomalaisen omakotitaloasujan kouraan. Päästökaupasta hyötyvät itäisen Euroopan maat, taas kerran me maksamme muiden lasku. Eläkeläiset maksavat, nuoret maksavat ja työssäkäyvät maksavat. Tämä ei ole ensimmäinen haitallinen asia Suomelle, jota Tiilikainen ja keskusta ovat esittäneet tai muun esittämänä myöntyneet. Koko Pariisin sopimus tavoitteen ja kohtuuttomien päästörajoineen on Suomelle vahingollinen. Ympäristöasiassa hyvin hoitanutta maatamme rankaistaan jatkuvasti lisää. Samaan aikaan enemmän saastuttavat maat voivat jatkaa saastuttamista kaikessa rauhassa. Myös kansallisella tasolla keskusta toimii jostain syystä maakuntien asukkaiden vastaan. Sitä täytyy erityisesti ihmetellä täällä Mikkelissä, joka on maakuntaseutua. Koko Pariisin sopimustavoitteiden on Suomelle kohtuuton, ja tätä täydentää se, että keskustan monet muut asiat, kuten jätevesiasetus, ovat tuoneet ison laskun monelle ihmiselle täällä päin. Rahat niistä remonteista, joita nyt on tehty, ovat käärineet keskustan johtopoliitikot jossain tapauksessa. Ja vaikka asetus ei vieläkään ole täysin voimassa, näitä remontteja on tehty, ja siitä tulee vielä useille odottamaton lasku vuosien kuluessa. Puolentoista vuoden kuluttua se on täysin voimassa. Perussuomalaisten linja on täysin toisenlainen. Me emme suostu asumisen hinnan korotuksiin, vaan mielestämme asumista tulee halpuuttaa. Esityksemme mukaan muun muassa lämmityspolttoaineiden veronkorotus tulee perua ja asettaa uusi entistä tiukempi katto sille voitolle, jonka jakeluyhtiöt voivat ottaa sähkön siirtohinnoista. Asuminen on perustarve, johon kaikilla on oltava varaa. Hyvät kuulijat, yleisemminkin ja kaikissa asioissa kansallinen etu on perussuomalaisen politiikan lähtökohta. Sisäinen solidaarisuus on sitä, että suomalaiset ovat keskenään samalla viivalla ja pitävät toisistaan hyvää huolta. Perussuomalaiset haluavat tarjota työtä, turvaa ja oikeudenmukaisuutta.
Ketään ei jätetä yksin, vaan tehdään kansalaisen oikeustajua vastaavia päätöksiä ja mahdollistetaan hyvät edellytykset työlle ja yrittämiselle. Näillä sanoen toivotan kaikille teille hyvää vappua ja kesän odotusta. Tulkaa keskustelemaan ja kysymään, meidän kauttamme äänenne kuuluu. Kiitoksia Jani Mäkelälle. Ja minä olen Aimo Ollikainen, Mikkelin perussuomalaisten puheenjohtaja. Ystävät, näinä päivinä puhutaan paljon sananvapaudesta, mielipiteenvapaudesta ja vihapuheesta. Vihapuhetta ei ole laissa määritelty, mutta silti on palkattu poliisia asiaa vahtimaan. Tässä tulee ongelmaksi se, kuka vihapuhe määrittelee, mihin raja vedetään. Vaarana on, että eri mieltä olevien sananvapautta rajoitetaan. Suomea vaivaa vieläkin takavuosien konsensushakuinen politiikka, jolloin asioista oltiin virallisesti vain yhtä mieltä. Eri mieltä olevat koetaan ikäviksi häiriköiksi, kuten esimerkiksi perussuomalaiset. Eri medioissa on jo havaittavissa sananvapauden rajoittamista, kun perussuomalaisten näkökantoja pimitetään. Samoin mielestäni sisäpoliittisista syystä jatkuvat leimaaminen, milloin miksikin, on ala-arvoista. Sillä on tarkoitus saattaa meidän huonoon valoon. Tässä sitä moniäänistä mediaa tarvittaisiin, sillä niin sanottujen punavihreiden pelko rajoittaa polkun toimittajien töitä. Kukapa sitä haluaisi oikeassa olevien hyvien ihmisten sonta ryöttyä niskaansa? Voi mennä työpaikkakin. Miten pitkälle tällä tiellä mennään? Onko tie sama kuin itänaapurissa? Länsimäisiin arvoihin sananvapauden rajoittaminen ei kuulu, uskokaa pois. Paras lopputulos saavutetaan, kun pidetään mielipiteen ja sananvapaus niille kuuluvassa arvossa. Sananvapaus on myös vihervasemmistolle ja kokoomuksella heidän puolustessaan voimakkaasti esimerkiksi haittamaahanmuuttoa. Samoin meillä perussuomalaisilla on oikeus olla asiasta eri mieltä ja tuoda esille ongelmia kohtia, jotka meidän mielestämme ovat tuhoisia maailmaa. Esimerkiksi sisäinen turvallisuus on tällä hetkellä vakavasti uhattuna, joka on yksi valtion perustehtävistä, eli turvata kansalaisten turvallisuus. Ruotsi ja Tanska otti rajatarkastukset käyttöön siirtolaisvyöryn alettua. Suomi teki kansalaisiaan kohtaan ison virheen, kun ei toiminut samoin. Kummallista on, että haittamaahanmuuton yhteydessä nämä hyvät ihmiset eivät puhu länsimaisista arvopohjasta, naisten oikeuksista, vähemmistöjen oikeuksista ja tasa-arvosta mitään. Minä kysyn miksi. Ystävät, tässä ollaan isojen kysymysten äärellä. Vapaa hyvinvointiyhteiskuntamme ei ole sattumalta syntynyt. Siihen on tarvittu vuosien varrella paljon järkeviä päätöksiä ja erimielisten kantojen yhteensovittamista. Äitimme, isämme ja isovanhempamme ovat kovalla työllä rakentaneet tämän maan yhdeksi maailman parhaista maista. Me emme saa sitä pilata. Meidän täytyy jatkossakin toimia niin, että pidämme Suomen ja Etelä-Savon edes nykyisen kaltaisena turvallisena paikkana elää ja asua. Mustia pilviä riittää maamme yllä, kun muutos tapahtuu hitaasti, vähän kerrallaan. Ongelmia on vaikea havaita ja sitten kun huomataan mitä on tapahtunut, on jo myöhäistä reagoida. Globalisaatio ei armahda meitäkään, vaan kilpailu kiristyy koko ajan ja meidän on taisteltava tosissaan pitääksemme hyvinvointimme taso. Valtion talous on yksi kokonaisuus ja sitä ei voi erottaa esimerkiksi maahanmuuton kustannuksia. Ne täytyy ottaa huomioon ja niistä on uskallettava keskustelua. Ja perussuomalaiset uskaltaa. Haittamaahanmuutto maksaa yhteiskunnalle nyt satoja miljoonia. Tällaisilla summilla autettaisiin satakertainen ihmismäärä lähtömaissaan. Apua saisivat myös naiset ja lapset, eikä niin kuin nyt Suomessa olevat maahanmuuttajamiehet. Meidän onkin punnittava voimavaramme tarkoin, mihin kaikkien veronmaksajien rahat riittää. Vaikka kuinka haluaisimme auttaa kaikkia maailman huono-osaisia, niin se ei ole mahdollista. Realismia on, että tuntemamme hyvinvointiyhteiskunta ei kauan kestä tätä auttamisen halua. Johonkin raja on aina vedettävä. Ja huomioitavaa on, että tällä asialla jotkut puolueet tekevät härskisti sisäpolitiikkaa, omaa kannatustaan ajatellen välittämättä yhtään, mitä seurauksia maamme koituu pitkällä aikavälillä. Maamme vauraus, jolla perustellaan auttamisen halua, perustuu velanottoon, eli elämme yli varojemme. Siksi onkin tärkeää, että huolehdimme maan taloudesta. Euron arvo on ollut meille epäsuosiollinen. Esimerkiksi Ruotsi hyötyy omasta valuutasta,
tarvitsemme jatkuvasti sisäisiä devalvaatioita kilpailukykymme turvaamiseksi. Ja kikyn myötä olemme huomanneet, miten vaikeita on tehdä. Kun valuutta ei jousta, niin työntekijät ja työmarkkinat joustaa. Osaratkaisuna Suomen tulisikin ottaa Ruotsista mallia ja siirtyä oman valuutan käyttöön. Työelämän uudistuksia tarvitaan, mutta pelkona työntekijäpuolella on, että kilpailukyvyn nimissä työntekijän tyytyväisyys tulee lisääntymään. Aktiivimalli ja nuorten alle 30-vuotiaiden irtisanomisen helpottaminen on vasta alkua. Työmarkkinoiden tasapainoisen kehittämisen kanssa tulee olla tarkkana, ettei tule ylilyöntejä ja työntekijöitä vedetä ihan köljin alta. Pitää muistaa, että työnantajat ja työntekijät ovat samassa veneessä ja kummankaan ei kannata nykäistä tappia irti. Nikkelin käyttötalous on myös pahasti velkainen. Kerta erät ei sitä muuksi muuta. Taloutta on tasapainotettava kovalla kädellä. Rakennetyöryhmässä on saatava tuloksia, koska muuttoliike poispäin, pieni syntyvyys ja ikääntyminen on todellisuutta. Siksi myös huoltosuhde heikkenee. Korjaaminen ei ole yhdestä asiasta kiinni, vaan kaikilla tasoilla täytyy tehdä vielä paremmin. Sillä päinvastaisista puheista huolimatta yrittämistä emme voi lopettaa. Liikenneinfra on hyvä alussa saattaa kuntoon ja tämä työ onkin jo aloitettu. Etelä-Savoa ei tule pelastamaan EU, meitä ei tule pelastamaan valtio, hallitus eikä eduskunta. Meidän on tehtävä se itse ja koko Itä-Savon kanssa yhdessä. Ystävät, perussuomalaiset on ainoa puolue Suomessa, joka uskaltaa pitää suomalaisten puolta ja vaalia suomalaisia tapoja ja kulttuuria. Vaikka meitä lyödään, leimataan ja mediassa osin vaietaankin, me emme taivu, vaan jatkamme parlamentaarisesti keinoin työtämme suomalaisten hyväksi. Ihmisille pitää antaa mahdollisuuksia. Pitämällä kaikki mukana ja huolehtimalla sananvapaudesta ja suvaitsemalla eri mieltä olevia, uskon, että Suomella ja Etelä-Savolla on mahdollisuus pärjätä tulevaisuudessakin. Hyvää Lappua! Terve kaikille! Olen Jussi Marttinen, 36-vuotias, perussuomalaisten Mikkelin kaupungin valtuutettu, kansanedustajaryhmän puheenjohtaja, paikallisyhdistyksen ensimmäinen varapuheenjohtaja, maakuntavaltuutettu ja Etelä-Savon piirin toinen varapuheenjohtaja. Vuosi on vierähtänyt siitä, kun viimeksi tällä paikalla puheeskelin ja pappupuhetta. Henkilökohtaisessa elämässäni on tapahtunut suuria muutoksia, kun tämän vuoden helmikuussa tulin terveen Eino-pojan isäksi ja viime perjantaina sain avioitua rakkaan naiseni kanssa. Viime vuoden kesällä perussuomalaiset valitsivat Jussi Halla-ahon ylivoimaisella enemmistöllä uudeksi puheenjohtajakseen. Valitettavasti kaikille demokratia ei käynyt ja sen seurauksena perussuomalaisten eduskuntaryhmä hajosi. Sen vuoksi, että muutamat henkilöt saivat pitää ministerin saattuunsa. Seuraukset vaikuttavat vieläkin. Tarkkasilmäiset henkilöt varmaankin huomasivat, kuinka jokin aika sitten Jallis Harkimo päätti erota kokoomuksesta, koska oli pettynyt kokoomuksen tapaan tehdä politiikkaa. Esimerkkinä hän kertoi eduskuntaryhmän työskentelyyn, jota käytännöllisesti katsoen ei ollut lainkaan. Olihan kokoomuksen johto ilmoitusluontoisesti kertonut perussuomalaisen eduskuntaryhmän hajotessa, että perussuomalaiset eivät ole enää hallitusvastuussa ja hallitustyötä jatkettaisiin sinisten kanssa. Tällaisen politiikan seurauksena Harkimo teki omat ratkaisut ihmetellen, miksi näin tärkeään asiaan ei kysytty eduskuntaryhmän kantaa. Sitä on varmaan ihmetellyt moni muukin. No, se tästä sisäpolitiikasta. Seuraavaksi puheeni, joka koskettaa Eurooppaa. Nykyisessä Euroopassa on ennennäkemätön liittovaltiokehitys käynnissä, jossa kansallisvaltioille ei anneta arvoa. Herämistä kuitenkin kansallisvaltioiden puolustamiseksi on havaittavissa viimeksi Unkarissa ja sitä ennen Italiassa, Tsekeissä ja Itävallassa. Hyvä niin, koska Euroopan integroitumiselle on saatava stoppi. Aivan kuten kaupungistuminen pysähtyy 70-85% tietämille laskentatavasta riippuen, on myös Euroopan liittovaltiokehitys saatava pysähtymään. Valtioiden tulisi ottaa omat kansalliset valuutat käyttöönsä, jotta päästään tulonsiirtounionista unioniin, jossa pidetään omista kansalaisista huoli. Virkamiehet ja poliitikot puhuvat jatkuvasti kuin yhdestä suusta, kasvusta, rakentamisesta ja työperäisestä maahanmuutosta, kun mielestäni tärkeintä olisi pohtia, kuinka oma valtiomme saataisiin toimimaan sillä väestöpohjalla, mitä meillä on.
Japani tästä toimii oivallisena esimerkkinä. He kamppailevat väestön vanhenemista ja vähenemistä vastaan automatiikkaa ja robotiikkaa kehittämällä, ilman että tuovat pakolaisia ja siirtolaisia maahansa. Nykyisin monikansalliset yhtiöt määrittävät kapitalismin tahdin maailmalla. Esimerkiksi Suomessa ja Euroopassa rakennetaan jatkuvasti lähemmäksi kaupunkikeskuksia, ja kun omasta takaa ei ihmisiä riitä, niitä pyritään haalimaan jokaisesta maailmankolkasta erilaisiin syihin vedoten. Ylen radio-ohjelmassa jokin aika sitten puhuttiin siitä, että koko maailman työmarkkinat pitäisi avata. Vaikuttaakin siltä, että kun penaalin kylsimmätkin kynät heräävät siihen todellisuuteen, että Afrikasta tulleiden siirtolaisten kotouttaminen eikä työllistäminen tahdo onnistua, aletaan keskustella mahdollisuudesta avata koko maailman työmarkkinat. Huomion arvoista on myöskin se, että nykyinen siirtolaiskriisi, joka Afrikasta Eurooppaan saapui vuonna 2015, tulee kiihtymään huomattavasti lähivuosien aikana. Ikävä on aikaa, jolloin poliitikot ajoivat omien kansalaisten etuja. Nyt vaikuttaa siltä, että poliitikot ajavat omia sekä suuryritysten etuja, unohtaen omat kansalaiset ja sen, kenelle ovat vastuussa. Poliitikkojen tulee puolustaa omien kansalaisten etuja globaalissa maailmanmenossa. Siksi sosiaaliturvajärjestelmämme ei voi kuulua koko maailmalle, vaan ainoastaan meille suomalaisille. Nykyisen kehityksen jatkuessa sosiaaliturvajärjestelmämme loppuu väistämättä. Kiitos ja hyvää vappua. Hyvät kuulijat, elämme maakunnassa muutoksen aikaa. Maakuntauudistus sotilakeineen tuo merkittäviä muutoksia maakunnan palvelutuotannon järjestelyihin. Uudistus voi vahvistaa Etelä-Savon maakunnan säilymisen oman sote-alueen järjestämisvastuineen ja merkittävän määrän omaa päätöksentekoa maakunnan asioihin. Etelä-Savoa oltiin jakamassa ja liittämässä muihin maakuntiin. Onneksi näin ei käynyt, koska olisimme jääneet hylätyiksi reuna-alueiksi heikoilla lähipalveluilla. Maakunnan perussuomalaiset ovat toiminnallaan turvanneet maakunnan säilymisen yhtenäisenä ja mahdollisuuden turvata paremmat lähipalvelut ja paremmat mahdollisuudet alueen kehittämiseen. Puhutaan myös sadoista, jopa tuhansista työpaikoista terveydenhuollon ja hoiva-aloilla. Maakunnan vahvuudet, metsä, vesi ja ruoka ja kiertotalous, jotka ovat tulevaisuudessakin vahvat kehittymisalustat tuotannolle ja matkailulle. Tulevaisuuden tutkijat pitävät aloja merkittävinä kehitysmahdollisuuksina. Uuden teknologian käyttö vaatii rohkeutta ja uusilla innovaatioilla turvataan kehityksen suunta. Siinä tulee olla edelläkävijöillä alueen oppilaitokset ja tutkimustyöyksiköt. Osaava työvoima takaa alueen yritysten kehittymisen. Haluamme olla huippuosaajia, kuten Mikkelin strategiassa todetaan. Tavoite tulee viedä koko maakuntaa. Maakunnan eri alueet Mikkeli, Savonlinna, Pieksämäki etunenässä. Tulee löytää yhteistyö tukien eri alueiden osaamista ja vahvuuksia. Yhteistyö tulee koitua koko maakunnan yhteiseksi eduksi. Esimerkiksi Essote Mikkelissä on satsaamassa yli 160 miljoonaa investoiden maakunnan 24 tuntia päivystävään usean erikoissairaanhoidon hallitsevaan sairaalaan, joka täyttää keskittämisasetuksen määrälliset tavoitteet tekonivelkirurgiassa ja synnytyksessä. Tavoitteiden täyttämisellä taataan jatkossakin maakunnan korkeatasoinen erikoissairaanhoito, jopa koko maakunnan säilyminen. Savonlinnan sairaalan päivystys tulee turvata työnjaon mukaisesti alueellisten palvelujen turvaamiseksi. Maakunnan kokonaisetu tulee kuitenkin turvata työnjakoa tehdessä. Yhteydet Helsingistä maakuntaan
ovat merkittävässä asemassa matkailijoiden ja kesäasukkaiden sekä yritysten näkökulmasta. Siksi perussuomalaisten aikaansaama Mikkeli-Juvatien perusparannus on helpottamassa liikenteen sujumista maakunnan alueella. Tavoitteena tulee olla myös oikorata Helsingistä Mikkeliin, joka lyhentäisi matka-aikaa aina 1,5 tuntiin. Olisimme silloin Helsingin työssäkäyntialueella ja lentomatkailijoiden kiinnostava matkakohde. Hyvät kuulijat, toivon päättäjiltä maakunnassa maakunnan yhteisen edun mukaisia päätöksiä. Voimavarojen heikentävä kissanhännän veto voitaisiin ainakin toistaiseksi unohtaa. Hyvät kuulijat, hyvää vappua ja kevään jatkoa.